Mä oon Mika Kiviniemi ja mä esitän tässä esityksessä kuvitteellista Mika Kiviniemeä. Tää on varmaan kaikille aika itsestäänselvä asia ja tällaisten asioiden toteaminen ennen esitystä on kohtuullisen typerä ajatus yleensä. Mutta nyt mä haluan sen teille todeta, koska se on erittäin tärkeä osa tätä esitystä. Eikö minä lähtökohtaisesti vastustanut tätä koko voittamisen ideologiaa? Mitä? Vai mitä? Ei minä halua olla mikään voittaja. Ei minä halua olla. Minä haluan olla luuseri. Luuserit rulaa. Luusereilla on kuulkaa paljon helpompaa. Niin, itse asiassa tuntuu ihan hyvältä olla oikeastaan luuseri. Joo, tuntuu jotenkin semmoinen mukavan kotoisa ja lämmin olo. Niin, uskotteko? Jotenkin tulee sinne olo niin kuin olisi kussu ikuisesti housuun pakkasella. Luuserina voit tuntea itsesi puhtaaksi ja raikkaaksi. Olet kaiken arvostelun yläpuolella. Tai itse asiassa alapuolella. Ja katsokaa, siinä se helppous piileekin. Alemmas ei voi enää päästä. Oh, Captain, my Captain! We have just hit the rock bottom! Stop all engines and take it easy! Tässä on hyvä olla. Puhtaasti. Tässä on hyvä olla. Pohjalla. Tässä on hyvä olla. Maata tukevasti pohjalla. Ei tarvitse pelätä putoamista, kun halaa merenpohjassa tukevasti peruskalliota. Tulkaa mukaan! Täällä on tilaa. Täällä ketään ei katsota kierroon. Täällä kenenkään. Täällä kaikki ovat samanarvoisia, eli yhtäläisesti arvottomia. Täällä kenenkään päälle ei syljätä. Kenenkään ei tarvitse pelätä arvonsa menettämistä, koska sitä ei lähtökohtaisesti ole olemassakaan. Hylätään kaikki! Hylätään maailma, hylätään kaikki paitsi toisemme. Olkaamme yhdessä. Luuseriuden universaali huipentuma läiskä peruskallion pinnassa, jota kukaan tai mikään ei voi kaapia siitä irti. Se mätänee ja haalistuu aikoinaan, mutta nyt se on ja elää omassa pyhässä, puhtaassa vapauttavassa armottomuudessaan. Sano ei kilpailulle, sano ei voittamiselle, kieltäydy saavuttamasta, kieltäydy haluamasta tai tarvitsemasta mitään, mikä ei ole välittömästi saavutettavissa ilman ponnistuksia. Irtaudu suoriutumisen riistävästä kahleesta. Avaa nenäsi ja anna paineen valua alas, aina alahana, ja anna paineen valua nenästä alas aina viemäriin asti. Avaa suusi ja nauti puhtaasta, välinpitämättömästä naurusta, joka on vapaata vahingon kilosta, kateudesta, kärsimyksestä sekä kateudesta, vahingon, ilosta, kaikesta siitä moraalisesta saastasta, joka sieluasi vaivaa. Päästä valloilleen puhdas, nihilistinen himo, olla kiinnostumatta mistään, mikä vaatii pienintäkään ponnistelua tai pyrkimystä kilvoitella oman selviytymisen tai oman paikkansa ansaitsemisen puolesta. Pyytäisin anteeksi, mutta kuten siinä syksyn alussa totesin, niin se ei vain niin oikein sovellu tämän esityksen luonteeseen. Katsokaa, kun minä tässä nyt esiinnyn sellaisena voimakkaana itsevarmana henkilönä ja te sitten pidätte tästä esityksestä ja ajattelette, että se on hyvä ja että te pidätte minua sitten voittajana, ettekä näin haisevana luuserina. Niin, tiedä sitten, että vaikuttaako se nyt sitten jollain tavalla tämän esityksen taiteelliseen arvoon. En tiedä. Mutta kumminkin.